Morjesta päivää. Nyt meillä on pika-unboxaus kautta esittely tällaisesta mini-polkupyörän pumpusta ladattavasta Cycplus AS2 Ultrasta. Tämä on tosiaan tämän malliston, ei ihan pienin malli, mutta tehoiltaan vähän sitä suurempaa mallia vastaava, mutta kuitenkin kooltaan pienempi. Eli tämä on uusin malli näistä. Tässä on saatu vähän kokoa vielä pienennettyä entisestä. Täältä lähtee sitten ohjekirjaa tulemaan ekana. Siinä on muuten aika hyviä ohjeita. Eli kannattaa nuo ohjeet lukea. Tää tulee mukaan tällainen pussi, jolla tämän saa sitten tarvittaessa vaikka pyöräilypaidan taskuun vedenpitävä pussi, joka pystyy uudelleen sulkemaan. Sitten tätä tulee mukana. Täältä tulee tämä letku. Siinä on näköjään tällainen rantapallosuutin myös, mikäli jalkapallo suutin, ja tää on nyt sitten se. Tuo näyttäisi oleva, olisiko tuo nyt sitten, että se menee Schrader-venttiiliin suoraan näin ja prestaan käytetään sitten tätä lisäosaa näin. Ja tässä on siis pätkä kumiletkua tuossa välissä, jolloin tämän saa kierrettyä kiinni siihen venttiiliin ja se kestää sitten tiukasti kiinni sen pumppauksen ajan verrattuna siihen, että tätä pitäisi kädessä. Tässä on siis nyt se pumppu. Tuo osa ruuvataan tohon ja nyt ollaan niin kuin pumppaus valmiita. Latausliitin USB-C tuolla ja näyttö. Siinä on napit tossa, että niitä voi painaa tuon kuoren läpi. Otetaan tää huppu nyt vähäksi aikaa tästä pois päältä. Näyttää se hienommalta kuvissakin. Eli tällainen tää nyt sitten on. Ja siinä on plus ja miinus ja virtanappi. Tähän voi laittaa ennalta halutun paineen, johon asti se sitten täyttää automaattisesti rengasta. Nyt meillä on tässä tyhjä rengas. Laittaa tuo päälle. Se sanoo, että siellä on 0. Ja nyt tästä voidaan sitten laittaa haluttu baarimäärä. 5,5. Ja onko se sitten, että tosta se lähtee. Kyllä muuten täyttyy. Nyt on 3 baaria. Neljä. Hirveetä ääntä tää pitää, mutta kyllähän ääntä maailmaan mahtuu. Mikään ei pakota tätä pitämään kädessä, sen voi jättää tuohon pörisemään. .35, 30. No siihen se 5,5 sen käytännössä laitto. Otetaan vielä. Noin. Siinä oli 5,5 baaria tossa ajassa. Hyvin toimii. Eli käyttö on yksinkertaista. Plussasta ja miinuksesta valitaan halutut paineet 0,1 baarin tarkkuudella. Ja sitten painetaan napista vaan, niin se lähtee täyttämään.